Rukat on ihan märättää, ihan perseestä. Morjesta vaan kaikille, me ollaan täällä Matiaksen kanssa vastaamassa vähän teidän kysymyksiin. Tehtiin tosiaan tuossa vähän aikaa sitten Matiaksen kanavalle semmonen kysymysvideo. Teillä oli paljon kysymyksiä mulla ja Matiaksella tähän meidän toimistoelämään liittyen. Ja sitten me pyydettiin, että jätätte enemmän kysymyksiä sinne kommentteihin ja nyt tää sitten tullut. Joo. Valitettavasti kaikki ei mahtuneet ekalle videolle, eikä varmaan mahdu tällekään, mutta mutta yritämme saada mahdollisimman paljon. Aiotteko ottaa vielä lisää harjoittelijoita kautta vuokralaisia tuonne toimistoon? Harjoittelijoista en osaa sanoa, mutta vuokralaisia ei kyllä varmaan tänne mahdu oikeastaan enempää. Tai siis, tää on silleen aika pieni tila kuitenkin. Se, että me ollaan täällä niin viidestään on jo aika silleen ahdasta. Voitteko tehdä editointitutoriaali? Ehkä. Jossain vaiheessa olisi kiva tehdä jotain semmoista, mutta en tiedä. Sitä pitää vähän suunnitella. Mä haluaisin ihan sikan nähdä, että olisi semmoinen editti livestream, tai Ville pitäisi editti livestream. Että se vaan editoisi jossain livestreamissa. Katsoisin. Kyllä. Muistanko väärin vai oliko Jesse Brown alussa toimistolla myös? Missä Jesse on nyt? Et muista väärin. Jesse oli täällä, mutta mun käsittääkseni Jesse ei hirveästi täällä ehtinyt olemaan ikinä, joten sen takia se ei ole täällä nytkään. Tosiaan Jesse on freelancer ja se tekee paljon töitä sillä, että se joutuu matkustelemaan, eikä sillä ole semmoista tiettyä paikkaa, missä se on joka päivä. Joten se ei paljon kerännyt olla täällä, kun se matkusteli ympäri Suomea. Ja muutenkin Jesse muutti toiseen kaupunkiin, joten tää on tosi kaukana siitä nyt. Meidän aikana Jesse on käynyt täällä muutamia kertoja ja on edelleen meidän ryhmäkeskustelussa mukaan. Kyllä. Ja on myös lähdössä meidän kanssamme mukaan matkalle tällä viikolla. Mikä oli teidän haaveammatti pienenä? Mikäs sun haaveammatti? Mä en muista, onko mulla ollut mitään oikeasti haaveammattia ikinä. Oikein. Mitä sä kirjoitit niihin ala-asteen kirjoihin? Mä en muista. Et muista? Mä en muista. Ei mulla ollut mitään semmoista selkeää. Se on varmaan vaihdellut aika paljon. Kun mä olin pieni, niin mä halusin olla astronautti. Sitten mä tajusin, että mä asun Suomessa, eikä se ole mahdollista. Ja sitten mä halusin olla arkkitehti, mutta sitten mulle sanottiin, että mä en ole tarpeeksi suomaltikas. Ja sitten mä olin vaan, okei. Nyt mä oon unelmat murskattu. Joku on kysynyt täällä MP Eetun nauru. Se tuo iloa meille kaikille täällä. Feikki Roponen on kysynyt, mitä harrastatte kautta olette harrastaneet. Tosiaan mä harrastin joskus pienenä jonglerausta, joka sitten lopulta ajoi minut näiden videoiden tekemiseen. Ja sitä kautta päädyin opiskelemaan tätä alaa myöskin. Tällä hetkellä en oikeastaan harrasta muuta kuin just video- ja valokuvausta ja musiikin tekoa silloin tällöin. Itse mä oon joskus pienenä harrastanut paljon eri urheilulajeja, lätkää ja foodista mä harrastin monta vuotta ja partioa, vähän vanhempana kamppailulajeja. Ja nytten mä vaan en tiedä, onko salilla käyminen harrastus, on sen tavallaan. Joku on lähettänyt tänne Capsillä, laittanut Capsille kysymyksen, joten sen on pakko olla tärkeä. Milloin koira MM-kisat teidän toimistolla? Milloin on koira MM-kisat? Itselläni ei ole koiraa, niin sun pitää hankkia koiraankin. Mun täytyy, mä pöllin vaan jonkun muun koiran. Ei, mutta sit meillä kaikilla on koirat. Mä en tiedä, tulisiko siitä yhtään mitään, jos me tuotais meidän kaikkien koirat tänne yhtä aikaa. Ihan sekaisin. Mutta eikä se olisi muutenkaan reilua, kun Villen koirat on niin hyvin koulutettuja. Oli kans kysytty, että tehtäisikö me toimistolle semmonen oma kanava, mihin me laittaisiin jotain videoita tai isompia semmoisia projekteja. Mikäs sun mielipide tästä? Se olisi varmaan aika vaikea silleen ylläpitää ja jakaa vastuuta siihen. Se on jotenkin niin paljon selkeämpi, että kaikilla on omat kanavat ja kaikki tekee sinne itse. Vaikka tehdäänkin myös paljon yhdessä juttuja, mutta en mä tiedä. Se olisi ehkä vähän hankalaa ja se todennäköisesti vaan unohtuisi sitten jossain vaiheessa. Ja jos kaikilla olisi se kiire, niin se olisi ensimmäinen juttu, mitä me jätettäisiin pois. Tosiaan viime videolla joku kysyi, että mikä päivä on maksatko päivä, ja Eetu sitten vastasi tähän hyvin surullisella uutisella. Että... Joo, siinä oli erittäin surullinen kohtaus siitä, kun Eetu sanoi siitä, että kun täällä on nyt ihmisiä, jotka eivät syö maksalaatikkoa, että ei ole semmoista maksalaatikkopäivää enää, niin mä sitten kirjoitin sinne videon kuvaukseen, että 200 tykkäystä, niin mä opettelen syömään maksalaatikkoa rusinalla Eetun mieliksi. Ja siihen tuli 200 tykkäystä heti ekana päivänä. Niin ostin sitten eilen tänne toimistolle maksalaatikkoa. Millä se maistui? Sitä pystyy aluksi syömään, mutta sitten se alkoi vähän ällöttämään. Kyllä se vaatii totuttelua, mutta kyllä mä uskon, että mä pystyn siihen vielä. Tätä oli kysytty useampaan kertaan myös, että kuinka kauan ajattelitte pitää toimiston. Siihen meillä ei ole varsinaisesti mitään vastausta. Meillä on toistaiseksi sitä. Kunnes tämä tila räjähtää. Mä tosiaan pyysin Ville nyt tähän esittämään muutaman kysymyksen meille, jos
sulla on jotain, mitä sä haluat kysyä? Mitä mun kysytteet jotain? Joo. Tää on nyt Q&A. Tää on Q&A-video, sinun pitää kysyä. Me vastaamme. Minkä ihmeen takia sä haet tänne harjoitteluun? Kuule, tosi hyvä kysymys. Mut tosiaan haastettiin siihen. Multa yksi päivä mun yksi ystävä kysyi, että hei, tiedäks muka Vinkare on? Ja mä olin silleen, itse asiassa en. Ja sitten, koska mä en paljon seurannut silleen Suomi-tubea, ja sitten se oli silleen, että hei, katso tämän videoita. Ja mä olin silleen, cool, että niinku vaikuttaa semmoset, mistä mä tykkään katsoa. Sitten se oli silleen, että niinku hae sinne harkkaa, että sulle tulee just toi harkka. Sitten mä olin silleen, sitten sä, mä haastan sitä, että I dare you, että sä et uskalla. Sitten mä olin silleen, aha! No sittenhän minä kirjoitin siinä samalla istumalla kuule sähköpostin Villelle. Töihin, please. Näin se meni. Mulla meni aika kauan vastata sun niin mitään järkevää. Joo, mun opettaja oli hyvin vihainen mulle. Oliko? Joo, se oli ihan sikä vihainen mulle. Sitten se oli vaan silleen, että sun pitää nyt tietää mikä on niin nyt. Sitten mä olin vaan silleen... Ai niin sun pitää tietää se harjoittelupaikka varmasti. Joo, se oli ihan sikä vihainen mulle siitä, että Ville oli huono vastaamaan. Joo. Mutta nyt kun mä tunnen Ville, niin sä oot kyllä oikeastaan huono vastaamaan. Niin on. Joo, niin on. Ja siis mulle tulee oikeesti mailia ihan helvetisti. Siellä on niin paljon kaikkea spämmiä, sitten mä unohdan vastata niihin ja sitten just tommonenkin juttu, se jää roikkumaan silleen, että no mä jään miettimään, mä vastaan vähän ajan päästä, sit mä unohdan sen. Mikä olisi sun semmonen niin kuin unelmatyöpaikka? Tai niin kuin, haluat sä olla niin kuin elokuvaleikkaaja vai niin kuin, mitä sä haluaisit leikata? Se on hyvä kysymys, koska nyt viime aikoina mua on alkanut kiinnostaa tosi paljon niin kuin tää YouTube-maailma ja tämmönen niin lyhyempi muoto. Mutta sitten toisaalta taas mä oon leikannut vain yhden pitkän elokuvan niin kuin harjoitustyönä. Et en mä tiedä, että minkälaista se sitten olisi niin kuin tehdä työkseen. Mutta tällä hetkellä tämmönen niin kuin video kautta mainostuotanto ehkä kiinnostaa enemmän. Tai toisaalta tuntuu silleen, että mä oon niin kuin ehkä parempi siinä. Että mä oon niin kuin varmempi siinä tekemään tämmöisiä lyhyitä juttuja, kun sitten taas sitä pitkän elokuvan leikkaamista ei ole harjoitellut niin paljon. Niin, sehän siinä onkin, kun pitkä elokuva on niin vaikea. Se on niin iso kokonaisuus. Niin. Se, että saa sen toimimaan, niin se on varmaan aika monen työ. Kaikki aina mietit, että mitä me tehdään tällä toimistolla silleen, kun me ei kuvata. Niin usein mitä niin kuin me tehdään on vaan keskustellaan jostakin videoista tai jostakin kohtauksista. Niin. Ja sitten Mattea ärsyttää, koska Matte ei käy elokuvissa. Niin, Matte ei käy elokuvissa, joo, se on totta. Mutta me jutellaan aina niin kuin kaiken maailman, miten tää on tehty ja kuinka hieno tää on ollut. Elokuvaleikkaus, en tiedä. Joskus olisi varmaan ihan siisti kyllä leikata elokuvan. Tulossa pian. Joku 2 tunnin elokuva on siinä kyllä. Vinkareen 2 tunnin koko illan vlogi. Koska me tehdään se meidän lyhyt elokuva, mistä me puhuttiin. Tulossa pian. Tulossa pian, juu, pitäisi suunnitella kyllä. Tänään vissiin palaveri. Tänään on palaveri. Okay. Jos Eetu tulee joskus toimistoon. Pitää mennä kotiin tekemään kirjaa. Okei, ei me olisi tarvittu. Tässä on myös yksi juttu, jota moni ihminen, mun varmasti aina ystävä ja perheenjäsen ei ymmärrä, että meillä ei ole semmoista ihan tarkkoja niin työaikoja, että milloin me ilmaannutaan tänne. Paitsi tänään me niin sovittiin, emme tullaan tänne tiettyyn aikaan. Mutta sitten esim. Välillä mä tuun tänne vaikka 10:00. Mistä mä Eetun se, että hei, sekin tulee tänään, että meidän pitää keskustella jostain asiasta ja tehdä joku juttu. Ja sit Eetu herää joskus 12, sit se tulee tänne 2 ja sit mä oon silleen, että mun pitää nyt mennä käymään koiran kanssa lääkärissä ja sit se on silleen, no mä tulin vasta ja sit mä olin silleen, no. Mutta sekin olisi varmaan eri juttu, jos meillä olisi joku yhteinen yritys ja tehtäisiin paljon yhteisiä projekteja, niin sitten meillä olisi ehkä sovittu jotkut sellaiset työajat, milloin ainakin ollaan täällä. Mutta se on kyllä ihan jees. Tai siis se on tosi jees, että voi silleen, että ei monessa niin kuin itse silleen harjoittelussa, että mä tiedän, että moni mun luokkalainen joutuu myös mennä se, että 8 jonkin 3 asti on töissä. Mut sit silleen, sä sanoit mulle heti alussa, että mä vähän niinku vaan tuun. Että se ei ole ihan siitä kiinni, että onko mä siellä niinku täällä just silleen, että 8:30 mun pitää nyt olla täällä. Niin, no siis niitä töitä tehdään silloin kun niitä on. Ja siis sitähän se on silleen niin kuin freelancerin homma. Tää on niinku opettaa aika paljon siihen. Niin se on niinku sun tavallaan tehtävä itse vähän miettiä niitä sun työaikoja. Kyllä mä yritän tulla tänne silleen semi aamusta. Jos mä tuun toimistolle, niin kyllä mä tuun aamusta. Kyllä. Koska en mä tiedä, saa paremmin aikaa ja sitten täältä on kiva lähteä myöskin pois joskus. Välillä tehdään viikonloppuisia ja välillä tehdään iltaisin. Kyllä me eilen illallakin käytiin kuvailemassa. Tästä tuli sellainen tarina tuokin. Onko sulla jotain muuta kysyttävää meille molemmille tai tästä meidän toimistoelämästä? Mitäs Mikael sinä meinaat tämän jälkeen? Mun harjoittelun jälkeen.
töihin. Pitäisi päästä töihin. Mitä sä haluat tehdä? No tällä hetkellä mä haluaisin tätä itse asiassa aika samaa juttua. Nyt kun mulla on tämmönen niin kuin tieto ja ymmärrys ja on niin kuin kokemusta tästä alasta. Nyt kun mulla on tätä tietoa tästä, niin mä haluaisin kanssa niin kuin tehdä sitä. En silleen itselleni, mutta teet sä vaikka jollekin toiselle. Niin, jollekin yritykselle. Joo, se on aika semmoinen uusi ala vieläkin. Ja niin kuin moni varmasti on siitä aika pihalla, niin kuin mainostoimistot sun muut. Mutta niin, sitten on just näitä verkostoja, minkä jäsenenä minäkin olen, niin ne tietää sitten niin kuin tosi hyvin tosta. Mutta mites noi valokuvausjutut? Sähän oot valokuvauksen opiskelija. Tai niin, mä valmistun niin kuin periaatteessa pääaineena valokuvaus. Ja kyllä mä haluan niitä jatkaa siinä tässä niin kuin mukana, mutta itselleni kun mä aloitin koulun, niin mä halusin mennä liikkuvan kuvan luokalle, mutta mä pääsin kautta jouduin valokuvausluokalle, mistä mä oon kyllä silti kiitollinen, mutta silti liikkuva kuva on aina ollut mulle vähän silleen lähempänä kuin valokuva. Okei. Tää oli uusi juttu, mä en tiedä. Kiitos tästä. Oli tosi kivaa. No niin, kiva. Oli tosi kivaa. Nähdään taas lounastauon. Täällä oli kysytty, että millä objektiivilla me kuvataan. No, video ja valokuva on vähän eri asia. Niin on. Mutta niin. Lempiobjektiivi. Oma valokuva lempiobjektiivi. Canonin M-sarjan 2470 on hyvä. No. Mulla on itselläni valokuvauksessa Tamronin 70-200 G2-malli. Sillä on tykännyt eniten niin viime aikoina kuvata. Olen myös itse kokeillut, oli oikein mukava. Mutta sitten videomaailmassa nämä on vähän eri juttuja, että tässä tubettamisessa aika laajat linssit on hyviä, varsinkin jos silleen niin kuvaat itseäsi. Joo, ja tietysti riippuu muutenkin paljon siitä, että mitä kuvaa. No, otetaan tähän loppuun vielä meidän omat kysymykset. Onko sulla jotakin, mitä sä haluat tietää minusta? Otetaan tämmönen perinteinen, että nyt kun sulla on tää harjoittelu täällä pian loppumassa, niin mikä sun mielestä on ollut niinku parasta tässä hommassa? Oikeastaan aika hyvä kysymys. Mulle varmaan niin parasta ollut tässä harjoittelussa, no kaikki tavallaan mitä uusi mä oon oppinut, mutta sitten semmonen, niin ehkä mulla ei ikinä ollut tämmöistä tavallaan niin NS-yhteisöhenkeä, että meillä on tämmönen niin oma paikka, missä me ollaan, hengataan ja tehdään samaa asiaa, niin mulla ei ikinä ole ollut tällaista niin kuin, vähän erilainen semmoinen ystäväporukka. Ja ehkä tämmönen niin kuin, tämä meidän toimistoelämä kokonaisuudessaan on ollut niin kuin, tämä meidän yhteishenki ja hengailu on ollut tosi... Totta kai kaikki mitä mä oon oppinut ja päässyt kokemaan, me käytiin siellä Norjassa ja lähdetään tässä just uudestaan reissuun ja kaikki tämmöinen mitä mä oon täällä kokenut, en varmasti missään muualla olisi. Joo, eikä moni pääse kyllä harjoittelusta tommosia tekemään. Ei, kaikki on ollut tosi kivaa. No kuules Matias. No, oletko ikinä ajatellut, että sä voisit tehdä tubea samalla niin kuin työnä, mitä Eetu ja Ville? Se on mielenkiintoinen ajatus. Olisiko tämä niin kuin mahdollista? Tai pystyisit niin kuin tavallaan näkemään itsesi tekemään samanlaisia juttuja, mitä he? No, tietyllä tavalla ehkä joo. Tällä hetkellä mä en niin kuin tienaa tälle yhtään mitään. Ja sen takia tää on niin kuin harrastus. Voisin se olla ihan kiva. Niin jos sitä niin kuin tekisi työkseen, niin tietysti siinä olisi sitten se ensinnäkin semmoinen vastuu, että sit pitäisi koko ajan niin kuin saada, tai semmoinen niin kuin tietynlainen paine, että pitäisi koko ajan saada niin kuin videoita ulos tietyllä tahdilla. Paljon useammin, mutta sitten toisaalta taas olisi paljon enemmän aikaa, koska nyt kun mä käyn muualla töissä, tää on sitten vaan niin kuin silloin, kun sattuu olemaan vapaapäiviä tai niin kuin vapaa-aikaa, niin ehtii tekemään omia videoita. Mutta kyllä mä uskoisin, että sä pystyisit siihen. Ja sulle tulisi aika semmosia hienoja videoitakin. Kiitos. Sulla on aina täällä tosi luovia ideoita, mitä mä aina itse olen, että miksi mä en aloita tätä ikinä. Olen vähän kateellinen. Kiitos. No mutta nyt olette oppineet vaikka mitä uutta meistä. Toivottavasti tykkäsit videosta, heilata peukkua jos tykkäsit ja käy katsomaan Matiaksen kanava tuolta kuvauksista ja ei kai siinä, että ensi kertaa.